3, 2, 1. Sammyn. Reisken tai. Laatti tai. Niitto tai. Ja mulle pom. Ja sitten Teemu. Ja Peiniä. Ja kesken. Vielä yksi juoksu. Siellä se rinslimi taas on ovella odottamassa. Hehe. Ostakaa saamme. Nopee nosto tolle saamerille. Se tulee siihen aika helposti siihen kauempaan. Stamina. Parttulos. Ja Bobit lähtee. Sampleni taas. Mastista. Noin. Keltä? Se on kyllä jotain. Se on hidas. Ei johda, tässä on hidas. Okei, kun on tarvitsetty nyt? Yks pitää. Viimeinen juoksu vielä. Juokse ihan pitusti. You can do it, man.
Tossa oikeesti ihan pakko ennakoida muuten. Elee vihreällä. Varovasti Arttu Fräätin myös. Joo, no ei mulla pengeä enää ollenkaan. Nyt se vetää joku ihme 100% välillä tossa. Helppiissä kapo. Laatli lässä. Eikä nyt pakoa hengissä. Pistettäin. Laatita. Jäs. Pistin demobanderin alkaa pistää pakoa. Tihkotain. Sitten tee pommi. Mulla on jotain peiniä täällä. Ja pommi. Lyyri osas peiniä. Jäässä, jäässä, jäässä. Ja keskelle. Mulla. Odotaa sitä jaileri. Vaan kunnolla. Verbe. Huomioikaa sitten, että tässä tulee aika paljon naamaa. Sieti. Tulee spukeekin tänne lähelle, että on meitä huippu. Filtteri vaan. Onko kaikki Stormlessit käynyt? Sam. Säästi tähän, kun tulin interrupteeni vitosta. En marota eli. Roo juoksi. Varoka jeti. Varoka. Sit lähdetään liikkumaan ton filtterin juokseen. Muut, kaikki muut mennään tänne. Suoraan kasaan. Hänkää sinne keltaiselle vaan. Älkää mennä, minkä lähtikö sooloilemaan. Varoka fiksata. Ja mennäänkö me kasaan suoraan? Joku on kuollut. Roo vielä sinne perään. Juokse vaan pitkälle. Pitää depsiä. Jos juokset, ja jos kuolet, niin kuolet. Ollaan nyt tuossa linkki. Nostaka mut. Niit valon kans. Kuka tossa ääni? Nostaka mut. Se on tässä nyt tapossa. Kasas. Meni liian ajos. Sammoni tai... Nyt se siihen feissiin, olkaa nyt siellä jäässä. Kaikki tähän sinne. Kysykää vaan. Lopettakaa vaikka hiilaa ne, jos ei muut. No niin, tulos siitä. No niin. Ja sitten perve raatu heti. Heillä onkin vielä varoka bossi. Yrä, varoka yrä. Bossi. Mutta kato jäilä. Varokan tää tuli jo. Kattokaa ton jeti nyt siin. Tappakaa bossi vaan. Kuole paska. Tapakaa. Homo vitun boss. Helppo bossi. Kuole. Ai vitun helppo. Huhhaa. Niin.